Niin. Päivää tänään. Terve taas kaikille. Uuden. Pelataan uutta sarjaa Formsia, mikä on aivan mahtava peli. Ultimate Game 3D. Tässä Aivan on mahtava peli. ihan hirveän hyvä. Ja Minä tykkään ainakin ihan hirveästi. Minä olin 7-vuotias, kun minä pelasin tätä peliä. Se on... Niin, no, tää on yksi parhaimmista, mitä tiedän. Ja Tää on tämmönen jos joku ei motopeli. tiedä, niin tässä on 2 tiimiä, tai voi olla 4kin. Ja ne kaikki on matoja ja sitten niin kuin Long Combat koko ajan. Ja meillä on tässä joskus vähän riitoja, siis älkää sitten välittäkö, jos me alamme tässä vähän hakkaamaan toisiamme. Quick Game. Niin Kaksin playeri. Ja niin. Kai mä nyt kerroin, mitä tässä Formsissa tehdään. Wormsissa Mä sanoin jo 2 tiimiä. on X. Joo. Niin. Tässä on 2 Ja, tiimiä. mutta ette tiedä mitä ne on. Ne on matoja, 2 tiimiä. Ja sitten siinä pitäisi on niinku... matoja ja sitten ne koko ajan vaan sinkoilla vetelee siellä ja tappaa. Tässä tää on niinku aika paras peli ja mä olen tällä hetkellä sinisessä tiimissä. Minä teen pahan. Sanotaan, koska sitten tuohon viereen, niin minä voisin tästä mennä vaikka istumaan. Silti minä menen. Tää on näin aivan mahtava peli. Ihan hirveän hyvä peli. Ja siitä tuli 75 HP:tä pois. Ja sori. Mä teen sulle saman. Mutta et pysty tehdä samaa. Tuosta missä täällä on grande. Se on dynamiitti. Sori. Ja niin, tää on aivan mahtava peli. Koska tässä lentää näin hauskasti, huvittavasti. Niin ja sit tässä niinku jos kuolee niinku... Niin, Näette no, nyt räjähtää tuolla noin ja siniset ja punaiset, niin jos... Jos kuolee, niin räjähtää semmoiksi ihmeen haudaksi. Ja jos joku miettii, mitä nämä vilkkuvat jutut täällä on, niin ne on semmoisia nimeltään teleportit. Ja sitten nämä pikkulaiskat tuossa, niin Ne on on miinoja. miinoja. Se näyttää ehkä vähän syljeltä. Epäamputtiin. Ja näköjään sieltä kun ne lempiose. Suoraan takaraivoon. Siinä meni mun yksi tyyppi. Niin. Sorry. Haista pakka. No, minä voin kuule sinun tyypillesi vaikka tehdä jotain muuta ja Lenni on tällä hetkellä tuolla takana istumassa. Vähän. Tarkkailen nyt ei tuo kamera kaadu. Niin, ja koska meillä on käynyt siinä meidän yhdessä videossa silleen... Niin, sen Minecraft ei takia... tullut sitten ainakaan vielä. Niin, Kohta tulee. Minecraftista... Mä en päästä sulle tulla, kun mä tuun tähän. Ammut vaan haulikon kuole. Tähtäys! Mistä Se on 4. Oisit voinut ampua ilman tähtää. Ti. Ettei tuo kamera homma. Ei sinä, Koska- mä oon niin sen verran pieni. No. Mä mun tykkää. Tämä on myrkkykasvi. Oho, mulla ei... Et vaan laita sitten tätä yhtä juttua tähän. Ei laita. Marapana. Se on tuo toinen miina, mikä räjähtää. Mut sen nyt tyhjä. On sitten toinen. Mun Hannibal kuoli. Se kuoli. Eikä kuole. Ei kuolekaan. Hannibal. Sorry my friend. Don't halleluja. It's just... Ei. Olli hand.